sinut kastetaan, taivaan vaatteeseen puetaan. Pääset Jeesuksen omaksi, aarteen suuren saat lahjaksi. Nimen Isämme taivaisen sekä Poikansa Jeesuksen, nimen Henkensä kastetaan, lähdet Jeesusta seuraamaan. Ristin merkki nyt piirretään, rintaan kasvoihin näyttämään, että ristissä Jeesuksen turva meillä on ikuinen. Seurakunta ja vanhemmat, kummit lasta myös tukevat, uskon tarvitaan opetus, tärkeää on myös rukous. Ethän lapsi nyt milloinkaan eksy luotansa maailmaan, vaan jos lähtisit kuitenkin, odottaa Isä takaisin.